Sanon vielä. Vieläkin sanon. Joo, mulla on ihan hyvät oltavat. Kaikki, laitteet on käynnissä. Se alkaa aina teko. Tänne OCCP-kokous. Joka päivä paitsi perjantaisen käydään tää. Vähän vaikea sanoa, että mitä odotettavissa, mutta perinteisesti viimeisen 24 tunnin tilanneraportti, että mitä tässä maakunnassa on tapahtunut. Semmosta mennään kuunnellaan. Sitten tässä kokouksen alkuvaiheessa me otetaan tietysti sitä tietoa vastaan ja sitten jälkeenpäin, jos on tarvista, niin jäädään sitten keskustelemaan asioista, mitä voitaisiin kehitellä eteenpäin. Ja tietenkin sitten PRT:n puolesta se, että jos meillä on jotakin yhteisiä partiohommia tai jotakin muuta, niin sitten niitä asioita tuo esille. No siis, kenen sana siellä painaa? No sillähän painaa kyllä tietenkin siis heidän paikallisten, jos nyt puhutaan vaikka sitä OCCP:stä, niin heidän siellä nyt on Everstit johtamassa sitä hommaa ja me sitten autetaan sen mukaan mitä pystytään ja yritetään kehittää sitä asiaa. Mut se, että kuitenkin sen niin helpommin se varmasti se meidän ajatus ja mitä meillä on mielessä, niin menee sitten eteenpäin tuon ryhmän päällikön kautta. Kuitenkin se menee niinku yhteistyöllä, se tehdään se homma, että kyllä siinä niinku, siis mielipiteet saa sanoa ja jos nyt mä puhun itsestä, niin sitten kun koulutusta ja tämmöistäkin siellä pitää, niin kyllähän ne kuuntelee. Ei se siitä ole kiinni. Mutta se ehkä vaan vie sen aikansa ennen kuin siinä sitten ei pääse niinku siihen touhuun. Tai että ne niinku alkaa niinku vastaanottimet toimii niinku sielläkin puolella. سرفکار بالای ریایی دو تن از انجینیران و یک دریوری که در دری سوفاس جریان داره دی او سی سی پی تو آی سی ان ان دی اس افیرز اکسپلینز دت دی تو انجینیرز آر استیل اندر اریست اند دی آر ود انیمیز اند دی ادر انفورمیشن دت وی ریسیوید از دت دیر از ا سویساید بومر دت جست انترد ایپر اند دی سویساید بومر از ان وومن کلوز and will do a suicide attack in one of the girls' school in Aiba. The deputy operations chief for PHQ explains that the two engineers that were kidnapped by INS or insurgents in Dar es Salaam are still under arrest, but the driver was released. And now the enemies ask money in return to those two engineers. Do we know the exact location of those detainees? I have a few questions about those kidnapped persons. They are local people. And what organization they are representing? They say that it belongs to the public works department that works for government. So the Taliban, they have asked some ransoms or something? Do you mean in return to this? Yeah, money. Who received information that says the Taliban first requested the engineers to design them some rooms? After they built the rooms, then they asked them for money.
But now we did not receive any official letter to say how much money the Taliban want or what others they expect. Okay. Tashakkur. Tashakkur. No ei kai siellä. Siis se olihan siellä joku NDS:n mukaan niin itsemurhapommittaja olisi naiseksi pukeutunut ja saapunut tänään tänne alueelle. Aikookaan jonkun tyttökoulu boksauttaa, mutta ei sitä ollut sen kummempaa tietoa. En tiedä. Mitä kai on täällä useampiakin niitä kouluja. Lähi. Niin, siihen on vaan vaikea suhtautua. Niin kuin, siis totta kai semmoista aika, ei sitä voi oikein estää millään, jos semmoinen. Niin se on paikalliset sitten touhua, millä lailla touhuakin se asia. Mutta hankala sanoa. Pitäähän se niinku aina toki tosissaan ottaa, eihän sitä nyt voi sillä lailla, mutta kun katsoo tonne ulos tosta noin ja jos tieto on se, että se on niinku naiseksi pukeutunut, niin tuolla jonkun verran niitä kuitenkin tuossa purkassa liikkuu, niin täytyy vaan pitää silmät auki sitten tuollainen. Siis se jännittäminen, kyllähän sitä itsekin siis sillä lailla, tai nyt täytyy ihan kyllä sanoa, että ei enää sillä lailla jännitä. Mutta kyllä sen muistaa niin kuin varmaan loppuelämässä, kun tänne lähti, sen olo, minkälainen se oli silloin. Se ensimmäistä kertaa, kun sen koneeseen nousi, koska ei tiennyt mitään, mutta on se nyt paljon niin kuin helpompaa. Ja varmaan teillekin, kun tässä nyt oli sitten kuukausitolkulla, niin ei se enää sitten olisi niin ihmeellistä. Ja niin maisemiinkin tottu. Ei enää niin hienoja. Mitä se kaveri nyt sillä teki? Hankalasti paistaa tuo aurinko suoraan silmään. Silmin paistaa tuo aurinko suoraan. Joo. Ei näy. Se näyttäisi vähän tuolta. Niin näyttää. Se on paikallispoliisi, mutta mitä se pyörii tuolla? Laku, joo. Laku pitää tuota tähystyksen alla, niin jatketaan toimintaa. Tuoti ei kimpoa, mutta semmoinen palava massa, se tuoti takaa kimpoa. Don't kimpoa. Smile so much. This is more like. Tosi paljon. Ampuuko tuon nopea? So do you want... Tiedätkö? Ois ehkä vähän. Niin, koska se... Thank you! Ei mulla ole niinku mikään tarve eikä hinku. Jos semmonen sattuu tilanne, että sitten tarvii niinku... Tai sanotaanko, että jos tulee tätä actionia sitten tuolla, niin sitten sitä tulee, mutta että... Ei se... Niinku... Tieten tahto ei ole kyllä mikään meikäläisen toive. En, mä oon sen kerran nähnyt sen, että minkä näköistä touhua se on, niin ei se mulle riittää. Eikä oikein mä olisin pärjännyt ilman sitäkin. Ei siis, ei oo niinku henkilökohtainen intressi. Intressi semmonen. Ja... Koska siis sehän on nyt selvä, että kun täällä kaikki on sotilaita ja saattaa tapahtua ja joutua tilanteisiin, mutta se, että niin kuin mikä se on se tilanne, mitä sä oot tullut tänne tekemään. Ja jos sanottais, että mulla olisi ollut joku toinen tehtävä, niin tätä, mitä mä nyt tänne on tullut touhua, niin en mä tiedä, olisinko mä edes tullut tänne. Koska kuitenkin se, mä oon katsonut sitä siltäkin kantilta, että se touhu, mitä mä teen täällä,
se auttaa mun touhua siinä, mitä mä teen Suomessa. Ja se, että jos mä olisin tänne tullut sitten tekemään jotakin ihan muuta hommaa, en nyt erittele mitään, sillä ei ole niin kuin mitään merkitystä mitä hommaa, mutta että jos olisi jotakin muuta kuin mikä nyt on, niin en tiedä, että olisinko lähtenyt. And you can see there's the blue ones which are on top of our car. Yeah. That's the canister that we are going to light up. It's not so big. We won't burn your whole compound. Yes, please sit down. Hello, gentlemen. We are planning to have a little exercise and first some lesson about the fire extinguishers and stuff. Oh, I think that this is familiar to everybody. Yeah, and we all know how to use it. And so I have shown that you have in your fire trucks, there's a few extinguishers and there's in the compound also in the buildings. But are those functional what are in the cars? Well, actually we used all of those. Yes. And now they are all empty. Yeah. Because in some places when we had big fires, we could not turn it off with water. Mm. So we used those. Yes. And now they are empty. Okay. Do you have any idea where to fill those? Now we can get a kujaya for Mekunen. That should engage for the Mazar-e-Sharif. In Mazar-e-Sharif. Yeah. First thing, you always have to take the safety off. Mm-hmm. And it's peeled. And then the hose. Yeah. And then just press. It's easy. So let's move on to the practice. Heti vetäs. Komeat vekoottimet. Hienot vehkeet. Oh, niin housepower. No. Mulla ei voi liittää mitään noin kiinni. Niin. Ei niillä ole letkuja. Niin. Okay, and everybody come here. Nähän vetää se, kato tuosta oikein latingista niskaan. You don't have any gloves? The scratch is not on. No, they don't have it. Okay. And always when you start put down the fire, you have to watch what is the wind, where the wind is coming, and go always above the wind. Like that. It's easy, and as you can see, you have to. What is this in English? I don't know. Yeah, but you have to do it like quickly. Shake the top tip of the hose. Oh, massage. And first, take off the pin. Take off. Okay. Just take off. Like, yeah. Okay. And now, go. Okay, yeah, good. But you don't have to go so close. Very easy thing to use, those kind of extinguishers. But always remember what's the direction where you're gonna approach the fire. And if now you see the wind, the wind is yes. From that side. Yeah. How should we turn it off? From which direction? Above the wind. So. Oh, as balay shamal. Masan shamal az taraf azamut. Like here. Because otherwise, if you go from opposite direction, you get the smoke and everything to your face. Thank you for your interest and have a good day.
say that next time when I come here, I try to check out if there's better in our PO. Niin, sinne kypärän, oli kato siihen kypärän alla jo sillä lailla laitettu, niin, että niitä, mehän nostetaan autoon ne hanskat tossa. Jätkiltä puuttu hanskat. Ei ollut hanskoja. Pääpeli ei ole antanut hanskoja. Joo. No. Näinkö sä itse iso päällikkö, niin siihen laittanut sen takin vaan? Ei se mennä sitäkään laittaa ensin. Eikö? Ei. Ai se mennä sitten. No, suuri päällikkö on suuri päällikkö täälläkin. Näin se on. Kovastihan ne innoissaan on, kun saa ihan tämmöstä perussettiäkin tehdä. Olis vaan kalustoa ja tavaraa enämpi, niin mikäs tässä olisi ollessa? Onhan niillä hienot autot ja kaikki, mutta kovin on tyhjää tuolla auton sisällä, ettei siellä ole ees letkua eikä muuta, niin siinäpä sitten ollut. Ehkäpä ne jonakin päivänä saa sitten tavaroita ja kalustoa, että voivat toimia kunnolla. Joo. Oliko siinä mitään puhetta niin kuin jatkosta sitten? Ei ollut niin kuin, siis koulutuksen suhteen, vaan yleensäkään. Me mennään käymään siellä joko huomenna, riippuen sitten, koska se ammutaan. On se aamupäivällä vai iltapäivällä, mutta anyway. Niin. Oli tarkoitus käydä siellä vielä, kävis katsoa se uuden aseen. No, kyllä nyt joka ihmisellä joskus niin kuin on vähän semmoisia heikompia päiviä, ettei niin kuin välttämättä kaikki asiat kiinnosta, niin ei se nyt varmaan mitään semmoisia erityisiä ajatuksia ole, mutta ehkäpä sitä vetäytyy sitten tuonne omiin oloihinsa vähäksi aikaa ja katselee vaikka leffaa tai jotakin, käy urheilleen tai semmoista. Kyllä ne aina ohi on mennyt. Se on pakko. Ei täällä pääse niinku erilleen mihinkään. Sillain, niinku yksityisyyttä ei juuri ole. Niin siihen kyllä tottuu. On sekin välistä rasittavaa sitten, että kun ei ole semmoista, että voisi niinku olla yksin tai touhuta ihan itsekseen. Vaikka yksinkään salilla tai jotakin. Ei se onnistu, kun väkeä on niin paljon, niin se on aina käytös. Niin siihen kyllä tottuu. Ja sitten toki niin, kun näiden kavereiden kanssa pitää töitä tehdä ja sitten pärjätä kaiken näköisissä asioissa, niin ei se ole sillä lailla niin mikään ongelma. Siinäpä ne keinot niin kuin täällä on, ei niitä oikein muuta ole. Sitten tietenkin kavereiden kanssa, kun keskustelee asioista. Koska tuskin sitä koskaan yksin on sen lanansa kanssa täällä. Aina löytyy kohtalotovereita. No haittaa sitten sen tarjoa. Perkele. Voit laittaa, jos sulla on omaa kuntoa, antaa periksi. Kaveri ei pärjää muuta kuin näin. Taas oli hävi jo tulle. Se menee perjantaina läpi. No ei mene. Mikä? Laki muutos. Kiitos hallitus. Rauhanturvaisuus pitää auton Suomessa kriisialueella. Kyllä se läpi meni jo hallitus. Verovapaa auto. Silleen se on loman aikana vaan ajella. Hallitus, että sitten tänne saatu Joo.
Joo. Joo. No ehdottomasti joo. Tuo on kyllä hyvä homma, että sä saat kiinni sieltä sen. Joo. Viimeisen päälle kyllä hyvä juttu. Ja sitä, kysyksä muuten sattumalta niin mitään niistä, että onko ne samat romut vielä siellä? Hemmetin hieno homma, hyvä. Kiitoksia vaan, että näit vaivaa, niin kuin asia ei. Joo, no ei me pientä, me lähdetään täältä sitten silloin iltapäivän aluksi ajelleen sinne. Tullaan sitten. Hyvä, selvä. Jep, joo, moi. Oli Tom se. Siellä sitä nyt jännittää, että miltä se näyttää. Thank you.